Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Yhä enemmän on alettu puhumaan nyt eri puolilla siitä mahdollisuudesta, että Venäjä käyttäisi taktisia ydinaseita. Aikanaan Pekka Toverihan sanoi, että kun hän tästä kysyttiin, niin että hän ei suostu tai halua vastata siihen, koska puhe taktisista ydinaseista johtaa helposti strategisten ydinaseidenkin käyttöön, että se laajenee. Mutta halusi Pekka Toveri tai kuka tahansa keskustella tai ei, totuus on se, että Venäjällä on vahvat taktisen ydinaseen käyttöjoukot. Heidän doktriininsa osa on taktisten ydinaseiden käyttö, ja lännellä niitä juurikaan ei taida olla ollenkaan. Joka tapauksessa niin tässä on spekuloitu jopa ulkopoliittisen instituutinkin tutkijoiden taholta, mutta joka puolella, että jossain vaiheessa Putin saattaa kokeilla ihan pelotusmielessä, koska häntä kiinnostaa se, että ylipäänsä Putin hän on antanut ymmärtää, että hän ei ota Bidenia tosissaan. Biden on heikko. Ja hän on naureskellut Bidenille useammassa otteessa. Ja tilanne on se, että silloin kun jos Putin käyttää taktista ydinasetta, se ei välittömästi, ei varmastikaan Biden, eikä Ranska eikä Britannia aloita maailmansotaa siitä. Ja sillä tavalla Putin voi tehdä siis oikein voimakkaan iskun, jos hän, vaikka hän tekisi sitä NATO-alueelle, niin hän voi aloittaa sitä, että hän tekee sitä Ukrainaa. Ja jos tämmöisen taktisen ydinaseen, niitä voi laukaista näitä pienempiä räjäytyksiä useamminkin, ja sillä pystytään kyllä murtamaan koko Ukrainan puolustuslinja. Ei sieltä hirveästi ihmisiä jää henkiin, jos näitä pieniä ydinaseita, koska ne kuopatkin on jo niin syvät ja ne vaikutukset ovat kuitenkin niin vakavat, että kyllä ne joukot sen jälkeen ei pysty vähän aikaan ainakaan puolustamaan yhtään mitään. Ja koska se vaikutusaika on paljon pienempi näillä pienillä ydinaseilla ja niitä voi käyttää niin kuin semmoisiin keskeisiin kohtiin ja muualta sitten joukot vyöryvät linjoista läpi. Ja että niillä on tarkoitus niin kuin pelottaa ja tehdä tilanne niin kuin toivottomaksi sitten Ukrainan kannalta. Mutta se asia, että siis kivasta niin kuin tajusin, miten suorastaan älytöntä oli, että Pekka Toveriakin tässä siis kuunneltiin ja kaikki me ehkä ajattelimme, että noinhan se on, että taktisiin ydinaseisiin ei kannattaisi puhua, koska ne johtuu strategisiin ydinaseihin helposti. Mutta nyt jos Yhdysvalloissa on presidentti, joka ei uskalla strategisia ydinaseita käyttää ja tuskinpa NATO uskaltaa niitä käyttää. Ei tunnu ollenkaan. Se ei sovi näihin NATO-maiden ideologiaan ollenkaan. Ja kuka siellä sitten semmoisenkin päätöksen tekisi? Jos Venäjä ei lähde käyttää strategisia ydinaseita, eli näitä isoja, vaan käyttää pieniä, niitähän voi ampua vaikka raketinheittimillä tai ampua tykilläkin pienimpiä, niin tuon vaikutus on kuitenkin aika valtaisa, niin se on aika vaikea sitten estää Venäjän tällaista tilannetta, että he tällä pystyvät tekemään läpimurtoja, vaikuttaa koko NATOnkin puolustukseen, jos niin haluavat. Jos he laittavat vaikka näitä taktisia ydinaseita muutamia Baltiaan, niin kyllähän se Baltian kansa siellä on aika lailla tuhottu. Ei sinne tarvitse venäläisiä joukkoja sitten ollenkaan. Sen kun vaan paraati marssivat sitten, kun ne saasteet on joskus poissa. Baltia on niin pieni alue, ja jos sinne tosiaan taktisia ydinaseita sopivasti sirotellaan, niin ei sinne jää oikein mitään puolustajia. Ja samahan se on tietysti Suomenkin kohdalla. Siis se, että Suomi
pääsi NATOon, tai halusi ja pääsi NATOon, niin siinä oli siis upseerikunnalla ainakin se, että he tajusivat, että Suomella ei ole ydinasetta. Ja että Venäjä voi koska tahansa kiristää Suomea, sanoa, että ydinaseet on suunnattu Turku, Helsinki, Tampere, Oulu, Rovaniemi, ja luetellaanko enemmän, niin neuvotteletteko. Niin eihän Suomella olisi ollut mitään muuta mahdollisuutta kuin neuvotella, ja vielä oli tämä suomettumisen aikakin, niin varmaan olisi neuvoteltu, että vaikka vähän rajaa siirreltäisikin Pietarin turvallisuuden tähden. Mutta nyt se ajatus sitten, että me olemme NATO-joukkojen tai Naton ydinaseamborellan, eli sateenvarjon alla, niin se ongelma on siinä, että se koostuu se päätöksenteko ja muu loppujen lopuksi, se on kiinni Yhdysvalloista. Ja USA:ssa ei ole semmoiselle kannatusta ollenkaan, varmastikaan, että lähdetään maailmansotaan jonkun Euroopan tähden tai Suomen tai jonkun muun tähden. Siis nyt puhutaan tästä vaikka tästä nykyhallinnosta. Jotenka on aika utopistista edes kuvitella sellaista. Ja sitten vaikka NATO toisi jonkun verran joukkoja, lentokoneita, niin jos näitä taktisia ydinaseita käytetään, siis täytyy sanoa, että minäkin on tavallaan harhauduin sen Pekka Toverin tähden, että se unohtaa niin kuin se realistinen tosiasia, että sellaisia aseita voidaan käyttää, jotka ei aiheuta hyökkäjälle itselleen vakavia ongelmia. Ja tämä taktiset ydinaseet ovat ihan varteenotettava toimintamuoto. Siitä ei Suomessa puuttu juuri mitään. Ja Venäjällä kuitenkin Putin nimenomaan on pistänyt valmiuteen ja treenaa näitä taktisia ydinasejoukkoja. Ja niiden käytön kynnys on varmasti hyvinkin matala. Kyllä siellä Putin voi antaa, ei tarvita mitään hirveitä komentoketjuja. Putin sanoi, että ampukaa tuonne yksi pienempi, vaikka kilotonnin räjähde, niin kyllä se sitten voidaan ampua. Eli tämä onkin se suuri vaara, että silloin tällä strategisella ydinaseella ja sillä tällä suojalla, mikä nämä antaa, niin sillähän ei ole mitään merkitystä, jos ei Yhdysvallat, niin kuin Biden on sanonut, että hän ei tule käyttämään ydinaseita. Niin käytännössähän tässä ollaan niin kuin hyvinkin tyhjän päällä. Tätä ei oikeastaan ole käsitelty eikä uskallettu käsitellä. Nyt ruvetaan pikkusen, niin kuin tämä UPin tutkijakin sitten sanoi, että kyllähän näkee sen ihan varteen otettavana, että jossain vaiheessa Putin laukaisee taktisen ydinaseen jossakin pelotellakseen. Ja kun seuraus on se, että NATOhan ei voi vastata millään, kun ei ole kerran taktisia ydinaseita, vaan strategisia, niin että se nyt voi lähteä hyttysen kokosta ampumaan valtavalla sitten paljon isommalla arsenaalilla. Jos joku panee vaikka puoli kilotonnia tai kilotonnin tai jotain sellaisia, ja kun siellä on niitä 500 kilonkin, siis Venäjällähän on näitä kannettavia ydinaseita uskomattoman ilmeisesti suuri määrä, osa niistä on kadoksissakin. Mutta joka tapauksessa niin Venäjä voi niitä soluttautua ja soluttaa niitä sinne tänne länsimaailmaan, jos haluaa. Mutta joka tapauksessa niitä voi ampua lentokoneesta, raketin heittimestä, tykillä. Eli tämä on se suuri vaara. Ja sen takia tämä kehitys pitäisi nyt pysäyttää ennen kuin näitä taktisia ydinaseita Venäjä käyttää. Ja länsi on täysin toivottomassa asemassa, ja niin Suomikin. Meillä ei mitään apua silloin mistään. Vaikka tänne tulisi mitään joukkoja, niin jos Venäjä tietää esimerkiksi amerikkalaisten joukkojen varastot, jotka nyt ei voi kovin suuria edes olla, niin jos sinne jokaiseen tämmöinen pieni ydinase ohjus laukaistaan, niin
kyllähän ne tuhoutuu siinä. Sen jälkeen sitä ei ole sitä kalustoa. Ja näin poispäin. Että kyllä tämä onkin, on tämä kauan kestänyt ennen kuin tämä, siis minähän sitä käsittelin, mutta mäkin annoin sitten periksi, kun, mutta mä sanoin kuitenkin silloinkin, kun vähän annoin periksi, että kyllä sitä pitäisi käsitellä tätä taktista ydinasetta. Ja, mutta se tuntui silti vähän niin kuin vieraalta, koska siihen ei ole totuttu. Ja koska näin upseerina, EVP-upseerina, niin se ajatus siitä, että me oltaisiin jotenkin haavoittuvassa asemassa, tuntuu todella niin kuin vastenmieliseltä. Siis sen, kun mä oon puhunut siitä, että Suomen puolustusta pitäisi tehostaa, niin se on perustunut ihan siihen, että mikä on realistinen todellisuus. Että jos Suomi aikoo olla uskottava, niin maanpuolustukseen täytyisi satsata selkeästi enemmän, mitä siinä nyt on, nimittäin hankintoihin. Nyt tämä menee palkkoihin ja kiinteistöihin ja kaikkiin tämmöisiin kuluihin. Ja jo sovittiin hävittäjähankintoihin, mutta me tarvitsisimme varoja, systeemejä, suojelemaan meidän infraa, meidän rajoja ja niin edespäin. Et me tarvittaisiin semmoisen oikein isomman taloudellisen satsauksen, mutta nyt tämä hallituskaan tuskin semmoista on tekemässä eikä ole tekemässä, koska tämä sodan mahdollisuus tuntuu kuitenkin epätodennäköiseltä. Se on, kansa ei halua ajatella niin, eikä poliitikot halua ajatella niin. Niinhän se oli ennen kuin Putin hyökkäsi sinne Kiovaankin, niin kaikki oli jopa Ukrainassa varmoja, että ei Venäjä tule sitä hyökkäystä tekemään. Mutta se, että tosiaan taktisten ydinaseiden, silloin ei tarvita joukkoja. Siis Suomi saadaan ihan polvilleen, ajatelkaa, jos tämmöinen pienempi taktinen ydinase räjäytetään vaikka tuolla eduskunnan suunnalla, niin kyllä siinä puoli Helsinkiä on hajalla ja kyllä tappiot on aivan kauheat ja pelko, koska niihin voi käyttää sitten sellaisia ohjuksia, joita Suomi ei pysty edes torjumaan. Puhumattako taktisia ydinaseita, niitä voi käyttää isossa määrin. Eli kyllä Suomi saadaan ihan polvilleen, jos näitä taktisia ydinaseita ruvetaan käyttämään. Ja se ei johda maailmansotaan, ei varmastikaan länsi vastaa siihen, kun ei ole taktisia ydinaseita varsinaisesti. Niin kyllä tämä onkin paljon hankalampi, mitä tässä nyt on tullut ajatelleeksi. Koska siis tässä ei mitkään droneet, mitkään ei auta, jos taktisia ydinaseita ruvetaan käyttämään. Ne tuhovoima on niin valtava, että se, ja ne tappiot kaupungeissa, väestökeskuksissa on niin kauheat. Ja se, että tosiaan jos tämmöisiä taktisia ydinaseita käytetään, vaikka niitä onnistuttaisiin torjumaan, niin nehän torjuttaisiin todennäköisesti vaan Suomen ilmatilassa. Ja jos niitä torjuttaisiin aikaisemmassa, niin sekin, ne voi olla niin, että ne suunnitellaan niin, että ne räjähtää vasta sitten tietyn ajan kuluttua tai kohteessa. Mutta joka tapauksessa, niin kyllä me helisemässä ollaan. Ja kun ei meillä ole mitään, ei meillä ole ydinaseita itsellä, ei taktisia ydinaseita eikä strategisia. Me ollaan täysin riippuvaisia siitä, mikä on Yhdysvaltain kanta. Ranska tuskin, Britannia tuskin ja Saksalla on näitä yhdysvaltalaisia aseita. Eivät ne nyt Ukrainankaan tähden. On tämä nyt kyllä kummallista, kun ajatellaan nyt. Eivät ne tosissaan ole Ukrainaa tukeneet. Jos Saksakin on niin rikas valtio, jos se todella satsaisi, ja siellä on vihervasemmistolainen hallitus, niin mikä into niillä on mihinkään ruveta oikeasti satsaamaan sotilaallisia? Nämä vihreät ei ole mitenkään innokkaita mihinkään aseihin satsaamaan. Mutta tosiaan tämä tilanne muuttuu paljon vakavammaksi, mutta on se outoa, että ulkopoliittinen instituuttikin nyt on lopultakin herännyt, ainakin joku tutkija siihen.
mutta ei siinä tarvita ulkopoliittista instituutiota eikä mitään avaruusinsinööriä tajuamaan, että kyllähän se on kauhea tilanne. Ja Putin on uhannut käyttää taktisia ydinaseita. Sehän se ongelma, että silloin kun 2007 Putin puhui, itse asiassa hän kertoi kaiken, mitä hän suunnittelee tehdä. Kukaan ei ottanut sitä tosissaan. Ja sen jälkeen hän sitten vaan on toteuttanut sitä, mitä hän sanoo. Se on vähän outoa, kun lännessä saatetaan puhua ihan mitä vaan, eikä aiotakaan toteuttaa. Mutta Putin on siitä kummallinen, että kun hän jotain uhkaa tai sanoo, niin hän tuntuu, että hän sitten sen toteuttaa. Ja sen takiahan Putinin sanoja kannattaisi myöskin kuunnella, ja erityisesti nyt, kun hän puhuu taktisten ydinaseiden mahdollisesta käytöstä ja taktisten ydinasejoukkojen älytysvalmiuteen laittamisesta. Kyllä tässä nyt tarvittaisiin oikein todellakin länteen sellainen johtaja, joka pystyy näistä asioista asiallisesti neuvottelemaan ennen kuin tässä todella huonosti käy. Ja Yhdysvaltain presidentin vaaleihin on vielä pitkä matka loppujen lopuksi. Ja yli puoli vuotta menee ennen kuin uusi hallinto edes ottaa sitten vastuuta. Ja koko ajan, tämä on ihan järjetöntä itse asiassa, nyt mä vasta sen tajusin. Puhutaan sitä Ukrainan hommasta, että ei tänä vuonna ainakaan vastahyökkäykseen, että ehkä sitten johonkin voisi ensi vuonna tai jotakin muuta. Mutta eihän se ole luultavaakaan, että Putin tyytyy koko ajan siihen, että hänen joukkojaan kuluu, rahaa kuluu, kalustoa tuhoutuu, jos hänellä kerran on hyvin yksinkertainen ratkaisu käyttää taktisia ydinaseita. Toivottavasti hän ei näin tee, mutta mä uskon, että teistäkin, jotka kuuntelette tätä minun ohjelmaani, jos te olisitte Putinin housuissa, olisitte tämmöinen diktaattori, joka joutuu pelkäämään niin ulkoista kuin sisäistäkin vihollista, jolla ikä alkaa olla enemmän jo, joka haluaa jäädä historiaan vahvana diktaattorina, vahvana vaikuttajana, niin miksei hän käyttäisi tämmöistä pienimuotoista ydinaseistusta, joka ei toisi vaan hänelle voittoa ja pelottaisi koko lännen, joka kohta rupeaisi sitten häntä koipien välissä neuvottelemaan ties mistä. Kertokaa mulle, mitä länsi voi tehdä, jos taktisia ydinaseita Putin käyttää. Kun ei sillä ole kuin strategisia, niin olisiko länsi valmis maailman sotaan? Ei ainakaan Yhdysvallat, eikä ole Ranska, eikä Britannia. Kyllä nämä valtion johdot on aika itsekkäitä. Ja sen näkee nyt Ukrainasta. Jos Suomi on yksi suurimpia väkilukuun ja verrattuna niin Ukrainan tukijoita, mutta se meidänkin tuki on loppujen lopuksi ihan pisara siellä meressä. Yhdysvallatkin tuki on loppujen lopuksi aika pientä siihen nähden, mitä Yhdysvalloissa pitäisi olla resursseja. Mutta että tässä on nyt tämä Ukrainan tilanne on se, joka valitettavasti pitäisi meidät saada ymmärtämään, miten huono myöskin Suomen tilanne on. Siis tämä kaikki, mitä me nyt puhumme, ihan kivalta kuulostaa, että on yleinen asevelvollisuus sitä ja tätä, ja jossain salassa tehdään jotakin tai ollaan tekemättä. Mutta ei Suomella ole mitään keinoa, jos taktisia ydinaseita tänne ruvetaan käyttämään. Ei tietysti strategisten ydinaseiden, mutta sitä voisi kuvitella, että se kynnys on liian suuri, että sitä Venäjä tekisi. Mutta kyllä tämä tilanne on koko ajan huonontunut ja koko ajan ollut se, että kun on Putinista mitä tahansa mieltä, niin se tuntuu olevan, että mitä hän sanoo, niin hän pyrkii myöskin sen toteuttamaan. Ja sen takia pitäisi ottaa niin kuin Putin, sanotaanko, vakavammin. Putin ilmeisesti ärtyy juuri siitä, että hänen puheitaan ei oteta vakavasti. Ja seuraukset voi ollakin hyvin vakavat. Toivotaan, että tässä
saamme viettää vielä kesäaikaakin suhteellisen rauhanomaisesti, mutta kyllä tämä tilanne on, että se voi koska tahansa käristää. On se tietysti ymmärrettävää, että kyllä Suomen puolustusvoiman komentaja ja johto tämän kaiken täytyy ymmärtää. Mutta he eivät vaan uskalla siitä puhua, koska ei oikein keinoja. Sen takia he vetäytyy sinne Naton taakse. Sinänsä ihan hyvä ajatus ollut Naton nämä ydinaseiden taakse ja Naton muiden joukkojen taakse. Mutta kun ei Nato tahdo saada oikein millään kovin suuria joukkoja. Ja niillä joukoilla on mitään merkitystä, jos taktisia ydinaseita käytetään. Ne pystytään tuhoamaan todella nopeasti. Ja jos lännellä ei tosiaan ole mitään ydinaseita sinne laukoa, eikä lähdetä nyt strategisesti, sehän olisi suoraan sanoen kaiken loppu, jos siihen lähdetään, niin se voi olla niin, että tässä ollaan vielä todella tiukassa paikassa. Toivotaan, että sanotaan järki voittaisi, mutta nyt jos Putin niistä puhuu, niin pitäisikö meidän lopultakin olla huolissamme ja ottaa vakavasti, mitä hän sanoo. Kiitos teille ja toivotaan, että meidän isänmaamme sai säilyä vapaana ja Ukrainan kansa, joka siellä on todella kärsinyt. Se läntinen Ukrainan osa on varmasti ihan länsimielistä ja heille tämä on ollut aivan kauheata, tämä infran tuhoaminen ja muu sellainen. Mutta ajatelkaa tosiaan, miten tehokasta, jos Venäjä halusi tuhoa meidän infran keskeisiä rakenteita, niin yhdellä pienemmällä taktisella ydinaseella, niin siinä se on. Mitään ei voitaisiin kyllä tehdä. Ei yhtään mitään. Eli kyllä meidän pitää niin kuin suhtautua vähän niin kuin asiallisen huolestuneen. Ei mennä hysteeriseksi, mutta tunnustaa tosiasiat. Ja katsoa eteenpäin, historiassa on meillä esimerkkiä, että se on hyvin vaikea prosessi pysäyttää joku diktaattori tai sellainen, kun se kärjistyy ja kärjestyy se tilanne yhä selkeämmin. Toivotaan, että tosiaan en minä näe ainakaan mitään muuta toivoa, että Yhdysvaltoihin saataisiin sellainen presidentti, joka jollain lailla pystyisi näitä asioita hallitsemaan, neuvottelemaan, ja meidän pitäisi saada tämä pilkkaava sävy, mikä meillä on Yhdysvaltain jutuissa, että ollaan yhden poliittisen puolueen varassa. Niinhän siitä ole mitään järkeä. Varsinkin kun näyttäisi siltä, että se toinen puolue olisi nyt voittamassa. Niin silloin meidän kannattaisi keskittyä rakentamaan ne suhteet Yhdysvaltain molempiin poliittisiin ryhmiin ja jättää tämmöinen jatkuva republikaanien ja Trumpin haukkuminen ihan suoraan siis heidän vastaan. Siis sillä voi saada mielihyvää. Suomessa 86% ilmeisesti vihaa Trumpia tietämättä edes, mikä mies hän oikein on ja mitä kaikkea hän oikeasti on tehnyt. Mutta joka tapauksessa ihmisellä on oikeus vihata. Mutta mitä hyötyä siitä? Ei sitä Suomelle yhtään mitään hyötyä. Suomalaiset ei edes voi äänestää siellä Yhdysvalloissa ja Yhdysvaltain presidentti on todella vaikutusvaltainen. Ja jos siellä on sellainen ihminen, joka sitä on riittävän rohkea, jota pidetään siinä mielessä arvaamattomana, että hän voi neuvotella. Jos on kaikki arvattavissa, niin kuin joku Joe Bidenin, niin hän kukaan viitti edes neuvotella eikä ottaa tosissaan. Kyllä oikean johtajan pitää olla vähän arvoituksellinenkin. Mutta katsotaan nyt, mitä tässä tapahtuu. Kaikkea hyvää teille ja ystävät, tilatkaa kanava. Ei maksa mitään, kommentoikaa ja peukutellaan. Kiitos kaikille teille ja kaikista kommenteista ja palautteista myös. Kiitos oikein paljon. Mennään eteenpäin. Hei hei.